kan nu beställa mat till din plats i VR-matkalla-appen. Mikä vittu? Kattokaa tänne. Ajattele, se on kylmä. Ja sitten kamera. Jossain. Mikä? Homoseksia missä milloin? Homoseksi? Crazy. Yes, bathroom. Let's go. Tää on selkeä Tinder. Stormi menee nyt. Noniin. Oliks hyvää? Ihan silleen. Nyt mä myyn tää Noni average. Kumoita ihan Mutta ei varmaan haittaisi, jos on maahantulokielto johonkin, kunhan vaan kertoo miksi se on. Seuraavassa kysymyksessä mennäänkin sitten hieman vakavampiin aiheisiin. Eikö toi ollut vakava? Ei, somalialainen. Mitä vastaa B? Paikkakohde. Jossain, missä olisi tarve DJlle ja joku paikka, missä olisi mahdollisimman vähän pahiksi. Ja mitä vastaa C? Minne tahansa paitsi ei Ruotsiin. Mitäs on lempi ruumiinosanne? Mitä vastaa B? Mikä on lempi ruumiinosanne? Don't say. Sitten onko se tämä? Hän on siinä. Haluatko muistuttaa, että Matte ei vastaa naisten saatavuudesta? Hän on kuuma. 3, 2, 1, drop it. Legit mä en siellä tuolla lavalla vaan kattonut kauheasti mitään muuta maailmaa silleen. Mä yritin keskittyä mun kysymyksiin. Kattokaa. Mä kaujuun nuun. Oh my god. Nyt Rory voi laittaa tähän videoon sillä oh my god, pahvi Raphan show. Olen Giura ja toimin tänään juontajananne. Ja pakko sanoa, että täällä on kyllä ihan sikaupeita pukuja, kuvia ja esityksiä tulossa. Ja pitkä. Olevan hahmon perustuvalle designilla, josta kilpailijat on omat tulkintansa. Kokeneesta cosplay-harrastajista Kosta Tuomaristo on tuomaroinut kilpailun ennakkoon ja palkitsee yhden voittajan. Hahmolla Diluc Ragnar pelistä Genshin Impact. Tähän asun ei kuulemma koskaan edes tulla todeksi, mutta Shumikon antoi tilaisuuden näyttää se muussakin muodossa kuin vain paperilla. Joten hän tarttui tilaisuuteen.
Numerolla 3 Emil Osmala. Kunnia maininta luovuudesta. Pala 14 Toija Mäll. Pitää hakea. Numerolla 22 Eetu Kittilä. Voittaja on Rory Hahmola Timo. Hyvä Rory! Tän hakkaa. Right. Ignoreet mä oon vähän kallis. Rory. Ei epäilystäkään. Ei ollutkaan. Ei ollut. Oliko se niinku useampi sijaa? Ei, mulla on yksi. 3. Tää taitaa olla Kitsune ja Logan. Mun kommenteista ei puhuta. Nyt on hyvä. Katso tänne. And we are fighting to the end. No niin, tuli vaan toivottaa kaikille hyvää yötä ja oikein mukavaa kynttiläpäivää kaikille sitten. Kettu. Se ei varmaan tarkenna prosenttia. Mitä siellä on? Mikä se on? Se on joku urumi. Joo, se on se urumi. Onks sä nyt jos mä liikun tänkaan, niin mä kannatan animenointia? Mikä kuva siinä? Joo, niin on. Oh my god. Ihan hirveä. Vittu. Siis joulupena. Mä menen tokaan töihin huomenna. Hyvää vekkaa. Kuva kun toi tanssii. Hyvää vekkaa. Haluaisit sanoa hyvää. Mitäs? Sinä olisi pissardan vai oinkopoinkohan? Mitkä tunteet? Tunteet on kyllä jännittävät ja hyvin raivakat. Kannustajana ja Koska sit se on niinku korkkaamaton, kun sä laitat sen takaisin. Hui saanota mällät. Oh god, hui saanota. Oo. Saman väristä kuin hiukset. Joo. Miten meni näin omasta mielestä? Miten meni koreografiin? Viereen onnipussissa istui lapsia ja ne alkoi pelaa jotain vitun Robloxia siinä, kun me koitaan nukkua. Onneksi olkoon. Bro! Tästä ei voi Bro!
onkin Niin valita. Iso, vahva hajuste vai kananmuna? Ai jaa. Siis ei. Tulee komplikaatio. Pelkästään puhtaasta ajatuksen siirrosta. Kun minä näen kuvion, minä vaikenen, en liiku, tuskin hengitä. Aaltoviivat. Vielä kerran. Aaltoviivat. Kollegani mielestä kortissa, jota katson, on aaltoviivojen symboli. Ja sehän pitää paikkansa. Se kuolee kato. Se uhrataan. Se näyttää ihan pahvilta. Ja heti kun faktia eteenpäin, kiitos, loistavaa, hyvä. Sieltä ylös vaan. Ja artefakti eteenpäin ja tänne käy. Tänne käytiin jotakin vielä, meillä taitaa olla vielä ainakin yksi paikka jäljellä. Tervetuloa. Olkaa hyvä. Pitäkää toisessa kädessä, sanotaanko vasemmanpuolisessa kädessä tuota paperia. Ja toiseen käteen nostakaa edessänne oleva numerolaatta numero kohti yleisöä. Älkää näyttäkö kääntöpuolta aivan vielä yleisölle. Se on niin sanottu 5/5. Hyvä Paavi. Pyllymestari. Ei oo pylly vaan pylly. Pylly. No niin, sanokaa vielä jotain. Kamera pyörii vielä. Kuvatkaa ensimmäistä Suomi-ikonia yhdellä adjektiivilla. Saatana. Pieni. Oliverilla ei ollut adjektiivi. Meluisa. Joo, se oli vähän semmonen, tiedätkö semmonen Pitkästyttävä. Pitkästyttävä. Kyllä.